Tervetuloa Kyberturvan tulevaisuus Kymenlaaksossa hankkeen tuottamaan videosarjaan, joka on myös osa hankkeen kurssia. Hanketta rahoittaa Kymenlaakson liitto Euroopan unionin oikeudenmukaisen siirtymän rahastosta, joka tunnetaan myös lyhenteellä ITF. Nimeni on Jouni Mäkelä ja kurssi perustuu tekemään opinnäytetyöhön, joka löytyy julkaisuna TCU-sivulta. Opinnäytetyöni nimi on Disaster Recovery Plan. Tämän jakson aikana käydään läpi yrityksen sisäinen viestintä ja dokumentaatio sekä koulutus ja harjoittelu. Yrityksen sisäinen viestintä ja dokumentaatio. Tässä osiossa käsitellään viestintää sekä dokumentaatiota. Osion tavoitteena on osoittaa dokumentaation ja viestinnän hyviä käytäntöjä. Osion jälkeen osallistujalla on ymmärrys dokumentaation ja viestinnän parhaista käytänteistä sekä perusvalmiudet työskentelyyn asian parissa. Kaikki aiheeseen liittyvä dokumentaatio pitää kahdentaa tai kolmentaa niin, että vaikka yksi kopio dokumenteista katoaa tai hajoaa, niin dokumentti saadaan palautettua. Esimerkiksi yksi dokumentaation kopioista on yrityksen palvelimella, yksi pilvessä ja yksi paperisena. Paperinen dokumentti ei voi saada tietokonevirusta ja jos paperista versiota säilytetään hyvin, se kestää monta kymmentä vuotta. Dokumentaatio pitää läpi käydä vähintään kerran vuodessa. Tällä vältetään se, että dokumentaatio unohtuu liian pitkäksi aikaa. Vaikka dokumentaation ei olisi tullut muutoksia, on hyvä varmistaa, että dokumentaation tiedot ovat kohdallaan eikä mitään muutoksia ole unohtunut kirjata. Kun yrityksessä syntyy kriisitilanne, on tärkeää, että oikeaa tietoa saadaan liikkeelle nopeasti ja oikealle henkilölle. Valmiit viestintäpohjat helpottavat tässä. Esimerkkinä voidaan mainita tilanneraporttipohja ja toimintaohjepohja. Pohja on helppo muokata tilanteen mukaan, joten yritys säästää aikaa, joka voidaan käyttää kriisin rajaamiseen ja selvittämiseen. Sisäisiä viestintäpohjia tulee olla eri osastoille ja henkilöryhmälle näiden tarpeiden mukaan. Esimerkiksi mikäli yrityksen laite menee rikki, rikkoutuneen laitteen kanssa työskentelevät työntekijät saavat ohjeet siitä, kuinka heidän pitää toimia siihen asti, kunnes laite saadaan kuntoon. Ulkoinen viestintä on kriisitilanteessa yhtä tärkeää kuin sisäinen, koska sen avulla yritys voi näyttäytyä asiakkailleen, viranomaisille ja sidosryhmille vastuullisena ammattilaisena. Ennakkoon tulee päättää, kuka viestii ulospäin tilanteesta sekä tämän varahenkilö. Viestinnillä tulee olla selkeät kriisiviestintäsuunnitelmat ja asian kuuluvat pohjat, kuten lehdistötiedote ja somejulkaisupohjat. Ennakkoon olisi hyvä valmistautua siihen, että kriisistä tullaan tiedottamaan säännöllisin väliajoin. Jokaisen tiedotteen ja viestinnän loppuun olisi hyvä lisätä, milloin yritys tekee seuraavan tiedotuksen tilanteesta. Tämä vähentää yritykseen kohdistuvaa negatiivisia mainehaittoja, joita kyberkriisistä syntyy. Valmistautuessa on hyvä osallistua kriisin viestinnän koulutuksiin ja tutustua verkosta löytyviin aitoihin tiedotteisiin, joita yritykset ja organisaatiot ovat julkaisseet kyber- ja tietoturvakriiseistä. Mikäli omasta organisaatiosta ei löydy viestinnän osaajaa, olisi hyvä kartoittaa ennakkoon mahdollisia viestintäalan yrityksiä, joita yritys voi hyödyntää.